pitkäikäinen lempivaate on tämmönen T-paita, jonka mä oon ostanut vuonna 2008. Ja tää on siis puuvillaa oleva T-paita, aika tällaista ohutta trikoota. Ja miksi tää on erityisen laadukas on se, että tää trikoon pinta on vaan pysynyt kaikesta näistä vuosista ja kaikesta siitä käytöstä huolimatta todella siistinä. Tää on kulunut kainaloihin reikiä, mitä mä oon koettanut paikata tilkuilla. Mutta niin kuin noiden reikäkohtien ulkopuolella niin tämä pinta on aivan yhtä siisti kuin sinä päivänä, kun mä ostin tämän vaatteen. Miksi tämä on kestänyt ja toiset samaan aikaan ostetut on kulahtanut, niin se on ollut yksi syy, miksi mä oon itse kiinnostunut vaatteiden laadusta. Vaatteiden ja tekstiilien laatu on tärkeää sen takia, että tekstiilien valmistaminen vaatii tosi paljon luonnonvaroja ja aiheuttaa aina päästöjä. Aiheuttaa sekä ilmastopäästöjä että sitten myöskin semmoisia kemikaalipäästöjä, siis käytännössä jätevesiä, joista sitten huolehditaan joko paremmin tai huonommin. Ja valitettavasti yleensä huolehditaan huonommin niillä alueilla, missä tekstiiliteollisuutta eniten on. Tekstiilejä valmistetaan nykyään jopa puolet enemmän kuin vuonna 2000. Eli siis määrä on tuplaantunut 20 vuodessa ja tämä suunta on edelleen kasvava. Yksi syy tähän on se, että vaatteita vaan yksinkertaisesti hankitaan enemmän. Niitä käytetään vähemmän aikaa ja niistä ei huolehdita, vaan ne hävitetään tai laitetaan pois. Hyvät uutiset liittyen tähän on se, että ihan tavallinen vaatekuluttaja voi vaikuttaa tähän tekstiilituotannon määrään omalta osaltaan yksinkertaisesti silleen, että käyttää niitä omia vaatteitansa pidempään. Mitä pitkäikäisempi vaate, niin sen parempi luonnolle ja ympäristölle ja tietysti myös sit omalle kukkarolle. Vaatteet, jotka on halpoja ostohetkellä, voi olla sit pitkällä tähtäimellä kalliita, koska joutuu ostamaan uutta korvaamaan ne ja juuri se on huonoksi ympäristölle, koska sitten näihin halpoihin, nopeasti hajoviin vaatteisiin käytetyt luonnonvarat menee käytännössä hukkaan. Huonolaatuista vaatetta ei saa, jos sitä joutuu luopumaan, niin sitä ei saa myytyä tai annettua eteenpäin muiden käyttöön. Ja huonolaatuista vaatetta ei myöskään oikein pysty kunnolla korjaamaan, joten se on jo yhden käyttäjän jälkeen jätettä. Kun taas laadukas vaate on sellainen, että se näyttää hyvältä koko käyttöikänsä ja sitä voi myös korjata. Joten se on säästöä sekä luonnolle että omalle kukkarolle. Mistä laadu sitten tunnistaa? No, laatu ensinnäkin on sitä, että vaate sopii siihen käyttöön, mihin se on tarkoitettu. Se kestää käyttöä, kestää sitä huoltoa, joka sille on tarkoitettu. Laadukas vaate tietysti myös tuntuu mukavalta. Pysyy hyvännäköisenä tai jopa paranee käytössä. Et jotkut materiaalithan on sellaisia, että mitä pidempään niitä käyttää, niin sitä paremmalta ne näyttää. Kolme tärkeintä asiaa laadussa on kangas, ompelutyö ja sitten tämmöiset lisätarvikkeet. Näistä kolmesta tärkein on kangas sen takia, että jos kangas ei kestä, niin sitten sitä ei pysty korjailemaan. Kankaan täytyy kestää sitä käyttöä ja sitä huoltoa, johon vaate joutuu, jotta vaatteesta voi sanoa, että se on laadukas. Ja ei riitä se, että vaatteeseen ei tule reikää, vaan sen kankaan täytyy säilyä niin siistin näköisenä, että sitä vaatetta viitsii käyttää ja kehtaa käyttää. Hirveän suuri osa vaatteista, jotka laitetaan pois, laitetaan ei jonkun reijän takia, vaan ihan sen takia, että se ei enää näytä päälle puettavan näköiseltä. Kankaan laadun tunnistaminen silloin, kun vaatetta hankkii, ei ole kovin helppoa. Se vaatii aika pitkän semmoisen harjoittelun, että saa sen näppituntuman siihen, mikä on laadukas vaate. Mutta on siihenkin jotain tärppejä. Että sanotaan nyt esimerkiksi triko, joka on hyvin yleinen materiaali. Jos sitä katsoo valoa vasten ja siitä näkee, että sieltä törröttää sellaisia kuituja, niin se on aika vahva ennakko siihen, että se luultavasti tulee kulahtamaan ja nyppyyntymään. Kun taas jos se pinta näyttää aivan tasaiselta, niin sitten se luultavasti tulee pysyyn siistin näköisenä. Riskipaikkoja, että vaatteen kangas tulee kärsimään tai näyttää nopeasti huonolta, on se, että se on tehty lyhyestä kuidusta tai sitten, että on yhdistetty kahta eri kuitua, josta toinen on tosi vahva, vaikka polyesteri, ja sitten jotain heikkoa kuitua, kuten viskoosi.
siihen tulee nyppyjä ja se nuhjaantuu. Ja sitten yksi, mitä kanssa kannattaa yleensä välttää, on se, että akryyliä sekoitetaan luonnonkuituihin, että siitä tulee hyvin todennäköisesti nyppyinen. Elastaani sekoitteet on hirveän miellyttäviä käyttää, mutta sitten elastaanikin on sellainen, että se usein haurastuu sit pesuissa, varsinkin jos sitä pestään vähän liian kuumassa. Se kangas ei sitten enää niin kuin kestä hyvänä. Joten kanssa elastaanisekoitteiden käyttäminen, niin sitä kannattaa miettiä, että tarviiko sitä oikeasti. Kuluttaja täytyy tietysti valita sellainen kangas, jota jaksaa huoltaa. Jos hankkii vaikka kasmirneuleen, niin sitä ei voi huoltaa samalla tavalla kuin puuvilla trikoota. Jos haluaa laittaa kaikki 60 pesuun, niin sitten ei pidä valita sellaisia tekstiilejä, jotka ei kestä sitä. Eli aina vaatetta hankkiessaan katsoo niitä pesuohjeita ja miettii, että jaksanko mä tätä oikeasti. Seuraava tärkeä juttu vaatteen laadussa on saumat ja ompelutyö. Ja näitä on tavallisen kuluttajankin suhteellisen helppo tutkia ja katsoa. Ompelujälki vaatteissa antaa tosi paljon vinkkiä siitä, että onko laatuun panostettu vai ei. Että jos esimerkiksi päällitikkaukset kiemurtelee tällä tavalla ja se on kuitenkin se vaate laitettu myyntiin, niin sitten se kertoo siitä, että se ei varmaan muutenkaan ole kauhean laadukas. Ja sitten vaatteen ihan kestämiseen vaikuttaa se, että minkälaiset saumat siinä on. Kaikista nopeinta tehdä vaatteita on saumurilla, mutta se saumurisauma ei käy kaikkiin materiaaleihin, että se on paikallaan trikoossa. Mutta sitten jos on tämmöinen venymätön kangas ja se on ommeltu pelkällä saumurisaumalla, niin se sauma tulee pakosta ratkeamaan. Joko se sauma tai sitten se kangas. Venymättömästä kankaasta tehdyissä vaatteissa voi olla kyllä saumuri huoliteltu, mutta siinä pitäisi aina olla se suora tikki myös, että se kestää. Ja mitä lyhyempi tikki, niin sen parempi sauman kestävyys ja parempi myös sille kankaalle, että se ei lähde liestymään. Jos on semmoista hyvin pitkää tikkiä, niin silloin se sauma luultavasti ratkeaa. Ja sen näkee, kun katsoo sitä vaatteen saumaa hellästi venyttää sauman kohdalta. Jos se alkaa irvistellä, niin silloin tikki on ollut liian pitkä. Sellaiset saumat, joissa saumavarat on käännetty sinne sauman sisään, niin ne on merkki siitä, että on panostettu tähän valmistamiseen ja sellainen sauma myös kestää paremmin. Eli kannattaa tosiaan katsoa sieltä nurjalta puolelta, miten vaate on koostettu. Sitten kolmas juttu on niin muut yksityiskohdat ja lisätarvikkeet. Yksityiskohdat kuten napin lävet, miten napit on ommeltu, miten ylipäätänsä on viimeistelty se vaate. Jos neuleen tai trikovaatteen olkasaumassa on tukinauha, niin se estää sitä venähtämästä, se pysyy ryhdikkäämpänä paljon pidempään, joten siis tämmöinen tukinauha tai tukitilkku on tosi hyvä juttu. Jakuissa ja takeissa on sisällä tai niissä pitäisi olla sisällä tukikankaita, jotka pitää sen vaatteen ryhdikkäänä ja siistinä vuodesta toiseen. Takeissa ja jakuissa sekään ei riitä, että se ulkokangas on hyvää. Ne menettää ryhtinsä ja tulee semmoiseksi nuupahtaneen näköiseksi, jos siellä ei ole sisällä näitä tukikankaita. Yksi, mitä voi katsoa, on, että kuinka napinlävet on tehty. Että jos ne on hyvin tiuhasti ommeltu, se on kestävämpi kuin se, että se on harvasti ommeltu. Jos se on tiuhasti ommeltu, ne ei ala repsottaa. Sieltä ei ala tursottaa langanpäitä. Se vaan pysyy siistinä ja käyttökelpoisena. Jos vaatteessa on halkioita, niin ne on vahvistettu jollakin tavalla joko päältä tai sisäpuolelta. Jos halkiossa ei ole mitään vahviketta, niin sit se helposti lähtee repeämään se sauma. Ja tulee epäsiistin näköiseksi. Kangaskin voi revetä siitä kohtaa. Jos vaatteessa on nappeja, niin siinä nappilistassa pitäisi olla jonkunlainen tukikangas tai sitten, että se kangas itse on käännetty kolmin kerroin. Muuten se helposti lähtee repeämään siitä napin ompelukohdasta. Ja sitten tietysti se vaate pitää olla kaavoitettu sillä tavalla, että se sopii käyttöön ja istuu hyvin. Että housuissa on tarpeeksi tilaa istahtaa, että huppu on tehty niin isoksi, että se oikeasti pysyy päässä. Sitten, että on esimerkiksi mietitty, että mitkä paikat kuluu ensimmäisenä ja mahdollisesti vahvistettuna jo valmiiksi. Ja se on aina hyvä, jos vaatteessa on jotain semmoisia korjaustarvikkeita mukana. Esimerkiksi nappeja tai muuta semmoista, mikä voi helposti irrota. Se osoittaa valmistajan puolelta ja tämmöistä panostusta siihen vaatteen käyttöjen pidentämiseen. Ja sitten ihan parasta tietysti on, jos vaatemerkillä on itsellään korjauspalvelu, koska se osoittaa, että he todellakin uskoo siihen, että heidän vaatteensa tulee kestämään ja että niitä kannattaa korjailla. Miten sitten, kun itse haluaa ostaa laadukkaan vaatteen, niin miten se tapahtuu? No, tähän voi antaa sellaisia ohjeita, että älä koita ostaa vaatteita kiireessä. Että
ota siihen se aika, jonka se vaatii, että ehtii oikeasti tutkia vaatetta ja katsoa, miten se on tehty. Hyvä on, jos kysyy muiden kokemuksia, esimerkiksi vaatemerkistä, mutta sekään ei korvaa sitä, että itse oikeasti katsoo sitä vaatetta lähietäisyydeltä. Hanki sellaisia materiaaleja, joita jaksat huoltaa sillä tavalla, mitä ne vaatii. Oikealla vaatehuollolla laadukkaat vaatteet kestää vuosikausia, mutta hyvänkin vaatteen voi pestä pilalle. Hinta ja laatu on silleen, että tietysti niin kuin korkea hinta ei se takaa sitä, että vaate on laadukas, mutta jos ostaa halvinta mahdollista, niin se on kyllä aika varma merkki siitä, että se ei ole laadukas. Jos vaatetta myydään vaan sitä hintaa painottamalla, tai vielä pahempaa alennusprosenttia painottamalla, niin se on luultavasti se ainoa hyvä ominaisuus, joka tällä vaatteella on. Eli ei kannata ostaa sellaisia vaatteita, joista ei kerrota mitään muuta kuin se hinta. Sitten jos ostaa netistä vaatteita, niin tietysti tämä laadun arvioiminen on paljon vaikeampaa, koska ei pysty koskettamaan sitä vaatetta eikä katsomaan saumoja. Mutta kun ostaa netistä, niin mieluiten sitten semmoisesta kaupasta, jossa on isot kuvat, joissa pääsee tosi ikään kuin lähelle sitä vaatetta, että voisit katsoa sitä kankaan pintaa ja ehkä nähdä vähän sitä ompelujälkeäkin. Ei kannata ostaa sellaisista kaupoista, joilla on pikkasen postimerkkiä suuremmat kuvat, jossa vaate on jonkun päällä. Siinä ei näy kuin väri ja vähän jotain siitä mallista, mutta laadusta ei voi niinku tietää mitään. Se, mitä mä toivon, on, että ihmiset alkaisi enemmän vaan kiinnittää huomiota siihen vaatteiden laatuun niitä hankkiessaan ja tietysti pitää niistä vaatteista huolta, ei vaan sen takia, että se on parempi ympäristölle ja sen takia, että se on itselle edullisempaa, vaan sen takia, että hyvät vaatteet vaan tekee ihmisen onnelliseksi. Se on ihanaa, kun saa pukeutua uudestaan ja uudestaan niihin kestäviin, hyvälaatuisiin lempivaatteisiin, joita oikeasti rakastaa.